Morjesta, se on suurlaivan kapteeni täällä ja La Auroran Preferidos-sarjan robustot on nyt viimeisessä pöllissä. Se on siinä se laatikko ja se on aivan tyhjä nyt. Hyvännäköinen boksi ja viimeisimpänä, mutta ei ehkä vähäisimpänä kyseessä on Kamerun. Ja tää on hyvännäköinen sikari, siistin näköinen pölli kyllä kieltämättä. Mun mielestä näistä ehkä paras vähän tämmönen kiiltävähkö. Tämä on aika kova rakenteeltaan ja vaikka tämä on ollut humiduurissa optimaalisissa olosuhteissa ja ne muut sikarit oli hyvän tuntuisia niin syystä tai toisesta, tämä on hieman rapsakaloinen. Mutta ehkä se ei menoa haittaa. Sitten se täytyy sytyttää. Tosin mulla jäi sytytin, mutta haetpa sen tässä. No niin, se on siinä. Tokihan me ei nyt ensin riipaa sen reijän tähän lätsään se. Helpottaa jonkun verran tätä La Auroran Preferidos-sarjan Kamerunin robuston polttoa, jos tää nyt vaan kairautuu. Onpas muuten lätsä erittäin kivikova, tää terävä terä ei miltei uppoa. Nyt saatiin pala irti. Kivikova sikari kyllä, saa nähdä vetääkö ollenkaan. Sehän vetää kuunnellaan. Hyvin. Ja kylmä maku on aika nahkainen ja semmonen... Mitähän tästä sanois? Nahkaa, kumia, muovia, keinonahkaa. Joku sellainen hyvin teollisen oloinen. Erikoinen. Vähän kuivaa sahanpurua. Tuoksua ei nyt mitenkään erikoinen perussikari. Hankalasta syttyä jotain mähmää tulee suuhun. Alkumaku on hyvin kitkerä ja väkevä. Erittäin pistävän, epämiellyttävä, aivan kuvottava. Hyi hitto, karmeen makunen. Jos aloittelija polttelee ensimmäiseksi sikarikseen tuommoisen, niin varmaan kokemus on järkyttävä. Totta kai toi varmaan pyöristyy, mutta verki maistuu kyllä nyt. Se ehkä pelastaa tämän tilanteen. Siis tosta jää ihan hirveen maku suuhun. Hyi jestas. No nyt vähän helpottaa. Toivottavasti siitä pyöristyy. Hyvin epätasaisesti lähtee palamaan, että näkyykö se, mutta tommosen syvän loven teki tuohon. Voi johtua tosta sytytyksestäkin, mutta jännä tollanen kuoppa tuli. Erittäin kova, vaikka tää on jo lämmennyt, niin tää ei anna periksi ollenkaan mistään kohtaa. Palaa tosta yhdestä kohtaa niin, että oikein ritinä kuuluu. Erikoista. No, eipä se mitään. Poltellaan tätä ja nyt muuten jo maku pyöristyy hieman. Tää ei oo enää niin terävä. Nythän tätä pystyy polttamaan ja maku on luonteikas, todella vahva, mutta ei viiltävä. Jälkimaku on hyvin sellainen tuhkakuppimainen. Tai kun sisätiloissa polttelee useamman sikaria ja joku vetää röökiä vieressä, esimerkiksi niin kuin tuossa viereisessä huoneessa Rickhardin kanssa talvisin, niin se miltä paita haisee aamulla, tai muutkin vaatteet tietysti, niin tässä on jälkimaussa vähän samaa fiilistä. Aika ätäkkä maku siitä kyllä jää, mutta se paranee koko aika. Katellaan mihin se siitä johtaa ja palataan heti asiaan, kun tuota jotain muutoksia tapahtuu. Tai ainakin jossain mielessä. Kyllä kun tosta alusta pääsi yli, niin se on parantunut huomattavasti. Vähän rojon näköinen toi tuhka, en tiedä mitä sille tapahtui, mutta nyt on maku aika hyvä. Hyvin roteva, vahva sikari, mutta ei epämiellyttävällä tavalla. Tämä ei ihan kuitenkaan ainakaan vielä ole täysin meikäläinen maun mukana, mutta
Ihan jees silti. Kiva, vahva sikari poltella. Ja juoma on aika ehdoton tämän kanssa. Vähän sellainen korventava maku. Ehkä jopa todella vahva kahvi tulee mieleen etäisesti. Ei mikään maailman suurin nautinto, mutta ei missään nimessä huono. Poikkeaa tai eroaa edukseen kyllä jostain halpissikareista jossain määrin, mutta vähän jotenkin ehkä kuivanoloinen, vaikka muut oli hyviä ja samassa rasiassa ovat olleet kuitenkin. En tiedä, onko tämä ehkä tämän kuuluu vaan olla tällainen. En tiedä, jos Kameruunin pitää olla näin tiukka, mutta paitsi vedolta on niin kuin maltaa. Mutta katsellaan, miten se siinä edistyy ja palataan taas jossain vaiheessa. Taivas ehkä enteilee jossain vaiheessa alkavaa vesisadetta, mutta vielä on hyvä ulkosallakin poltella. Tästä viimeisestä La Aurora Preferida Robustosta yllättäen onkin kehkeytynyt aika hyvä sikari. Pikkasen vinoida oikeastaan aika paljonkin, mutta maku on loistava. Alku oli järkyttävä. Melkein olisi voinut jäädä vaikka kesken, mutta arvelin, että ehkä se paranee. Ja harvoin jää kyllä sikari ihan alkuun, että se pitäisi heittää siinä kohtaa pois. Mutta tästä on tullut hyvä, luonteikas, roteva, mielenkiintoinen, ei yhtään puuduttava, vaan kun on todella vahva, mutta hyvä. Pahdettua mantelia. Jotain ehkä öljystä makua. Mitään muuta. Kaikenlaista kivaa. Ja lämpimiä aromeita. On tää tosi vahva sikari, ei tää aloittelijoiden pölli ole missään tapauksessa, ellei sit halua nimenomaan vahvaa kokemusta. Mutta ihan toimiva tapaus muuta. Vähän kun se suoristuisi tosta, ehkä sit täytyy vielä korjailla vähän, mutta sit on jonkun verran jäljellä, niin palataan vielä tossa lopussa. Ja nyt alkaa jo keli olla aika viileä täällä, niin täytyy siirtyä grillikatokseen. Sää tosiaan on mennyt vähän pilviseksi ja hieman tuultakin, mutta siihen nähden niin lämpötila on varsin mukava ja tarkenee vielä teepaidas oikein hyvin olla täällä. Ja La Auroran sikari Preferidos Cameroon Robusto ehkä kuvastaa vähän tätä keliä. Tämäkin on hieman myrskyisä ollut aluksi. Se on nyt suoristunutkin viime näkemän ja tämä on hyvä oikeastaan. Kyllä minä tykkään. Tämä on nyt tosi hyvä ja nyt voisi jo melkein sanoa, että tämä loppui kesken. Eikä sitä pahaa makua siinä alussa ollut kuin ehkä sen puolen senttiin viiva sentin. Ja tästä on sitten kehkeytynyt oikein vahva, roteva, luonteikas, hyvä sikari. Ja loppua kohden entistä enemmän tämä on vaan mennyt just siihen suuntaan, mistä minä tykkään. Totta kai minäkin tykkään kaikenlaisista, monenlaisista eri makuisista sikareista, pehmeistä, miedoista, helpoista, tosi vahvoista, kunhan ne ei ole pahanmakuisia, vaan hyvällä tavalla vahvoja. Mutta tämä nyt upposi hyvin. Se on ihan kiva juttu, että se rupesi toimimaan. Kaiken kaikkiaan siitä Preferidos 5 robuston paketista jäi tosi hyvä fiilis. Mikähän sieltä olisi nyt sellainen kuin ykkönen? Se Maduro oli ihan hyvä. Tää on aika hyvä. Täytyy kyllä sanoa, että minä en edes nyt muista, mitä kaikki pisteet minä millekin annoa, mutta se Connecticut ei tehnyt mulle kovinkaan suurta vaikutusta, mutta tämä on hyvä. Tällainen, niin kuin jokainen sikari on aina yksilö ja hetki, milloin minä poltan, niin ei ihan hirveästi käy muut asiat, muut sikarit mielessä kuin tämä kyseinen tapaus. Jotenkin tuntuu ehkä, että tämä saattaisi olla näistä paras, vaikka en oikeasti nyt muista, mitä pisteitä heitin muille. Se on hyvä näissä videoissa, kun itsekin kun niitä kattelee myöhemmin, että minkälainen se olikaan, niin silloin pääsee niin jotenkin mukaan siihen juttuun taas. Ai niin, se oli sellainen tapaus. Joo, no nyt minä muistankin, mutta tuntui. Tämä jossain määrin on tehnyt kyllä hyvän vaikutuksen minuun. Näitä kyseisiä yksilöitä voisin kyllä hommata lisää, jos vaan löydän just. Pisteeksi heitetään tälle aika paljon. Nyt me on hövelillä päällä ja heitän hyvät pisteet.
9.30. Jos se alku olisi ollut vähän rennompi, niin saisi pikkasen vielä enemmän. Ei tääkään ehkä ihan täyden kympin sikari ole. Mutta alusta huolimatta, niin tää on hyvä, roteva, todella maukas, erittäin maukas sikari. Ja jos se siihen alkuun olikin vähän rapsakka, niin tää ei ole hajoillut. Tai mitä joskus on sellainen tilanne, että kun on vähän rapsakka sikari, niin se alkaa kuoriutumaan. Lehdet lähtee liikkeelle sieltä, mutta tää on pysynyt kasassa ja tää on pelannut hito hyvin. Pientä vinoilua lukuun ottamatta. Se korjaantui silleen, että siihen pidemmäksi jääneeseen osa annoi vähän lisätulta, niin se korjaantui kuin itsestään. Tämä on hyvä pölli. Suosittelen kokeilemaan, jos tykkäät vahvemmista sikareista. Kiva, kun katselit tämänkin suurleukavideon. Mehän nähdään taas ensi videolla. Haluaisitko tai et? Moi.